yhdistymän kohdalla ennen kuin mitä manitaan. Mitä yleistä? Ne muutamat kalamiehet on siellä. Ja sitten. No niin, mitä ekomatkailu on? Ekomatkailu on luontoarvoja omaaville alueille suuntautuvaa vastuullista matkailua, joka suojelee ympäristöä ja vaikuttaa positiivisesti paikallisen väestön hyvinvointiin ja talouteen. Vannoutunut ekomatkailija haluaa käyttää mahdollisimman paljon erilaisia lähipalveluja. Hän matkailee pienissä ryhmissä, ilman moottoriajoneuvoja, paikallisin oppain. Haluaa oppia asioita paikallisesta luonnosta, kulttuurista ja paikallisten ihmisten elämästä. Hän voi myös osallistua vapaaehtoisena paikallisia luontoarvoja vahvistaviin ja suojeleviin toimintoihin. My name is Sebastian Majorek, and I think the best kind of trainers are the people who have hands-on experience, who had some experience in running eco businesses, because such people are more reliable for the others, for the farmers, because they can be more straightforward with ideas for the students. This is the introduction to NatureJob project. This slide is from one of our products. It's the induction tool for trainers. NatureJob project briefly aimed at providing educational support for adults living in the remote rural regions of Europe. So it set out to provide very practical educational tools for people that are not necessarily very used to higher education or educating themselves later in life in general. And the main educational deliverables of this project consist of ecotourism curriculum, the pedagogical strategy and tutor induction training tool. Ja nyt se luonnossa oppiminen ja luonnosta oppiminen monelle ihmiselle on myöskin oppimiselämys ja henkisten voimavarojen kasvatustilaisuus. Ja sen vuoksi näiden arvojen ja näiden periaatteiden mukaan me ollaan siellä lähdetty rakentamaan tämmöistä matkailullista, mutta myöskin sosiaalista elämystä. Taito välittää ja viestiä, niin se pitää olla myöskin siellä matkailuyrityksen sisällä. Minä olen aina sanonut, että minuahan ei tässä maallisessa taivalluksessa kovin paljon muisteta eikä nähdä muuta kuin se, että olisi se semmoinen suunsoittaja. Mutta sitten kun se tuo puoleisesta tarkastelemaan ekomatkailijoita, niin sitten minä räpytän vasta oikein. Yksi semmoisia viimeisimpiä ekomatkailuun liittyviä palveluja niin on esimerkiksi tämä jääsauna ja lumirakentaminen. Maisema ja hiljaisuus on tietenkin semmoisia. Koiravaljakkoretket ovat suosittuja, niitä kysytään hyvin paljon. Ja luonnoneläinten katselu ja kuvaus, eli joka suosio tulee varmaan nousemaan entisestään sekä kotimaisten että ulkomaisten matkailijoiden piirissä. Ohjelmapalveluja tuoda kovin lisää. Tai lähteä mukaan tällaisiin hankkeisiin. Ja kaikilla näillä tahoilla on kuitenkin tietoisuus siitä, että kyseessä olevat palveluinvestoinnit ei sinänsä yksin helposti kannata ja niihin on liian suuri riski lähteä pelkästään yksin toteuttajaksi rahoittajaksi. Ja siellä taustataholla on monenlaisia intressejä tämmöisten palveluinvestointien käynnistämisessä.
perusteet on selviä, mutta ne on ehkä muualla kuin itse siinä palveluinvestoinnin kannattavuudessa. Siellä voi olla maanarvon nousua, oma-asuntojen myynnin kasvua, majoituksen käyttöasteen nousua, semmoisen kriittisen massan saavuttamisen tarvetta. What is ecotourism? This came up in the previous presentation, and we are happy to see that we are using the same concept of ecotourism with this project. So the International Ecotourism Society has defined ecotourism as responsible travel to natural areas that conserves the environment and improves the welfare and economy of local people. And why we think it's important that people in rural areas learn about it is that it really has quite a big potential of becoming a source of income and employment in the sparsely inhabited remote areas of Europe. And currently we think that lack of information and educational facilities are in large part a major obstacle for adopting ecotourism as a livelihood in rural areas of Europe. Another very important point in our project is that learning does not finish when the course ends. Paljon kiitoksia ja tervetuloa palveluksiemme pariin.